Pitääkö voidaan tuota venttiilipöytää nyt tässä vaiheessa suunnitella tuohon taakse. Sitten pääsis kokeilemaan, että mitenkä se on. Mitenkä ne asiat on, jotta pellokko se tämä keksintä nyt tämän verkun kanssa. Ja kestääkö tuo tuossa kasassa? Jaha. Tässä on nyt tulossa tuo pöytä tuohon. Tuohon tuota venttiin pöytä. Pöytä tähän liitämme kiinni puutille. Eli tämä nyt tulisi tuommoiseen asentoon. Tuo pitää varmistaa vielä tuo kulma. Se olisi tuosta noin, jolloin se tuota... Noin, perkele. Miten se palaa? Eihän se palaa. Mikä se? No. Käypä tuota laittamassa. No. Se vieläkin jyrkempään kulumaan saisi mennä. Sain niinku jotenkin tuommoiseen. Tullu ne vivut vieläkin ei oo liian. Aika jyrkkään kulumaan. Tuommoiseen. Siinäpä on nyt venttiilistön tämänhetkinen tilanne. Eli tuommoinen siinä on. Tällä vedetään kiinni tuonne. Mä en tiedä, pitäisikö tuohon tähän toinen tuommoinen vetästä vielä. Saattaisi ehkä olla. Elämäinen. Voisi ehkä olla ihan hyvä. Ainakaan ei silloin lähtisi tuonne luistelemaan. Tajan vielä tämmösen semmosen lyhyen tuohon tien. Niin minä tien. Mutta tässä on kuitenkin pultin reikä on tuolla. Niin tuota sen saa sillä niin toivottavasti ainakin kiinni. Ilta, mut nyt se on siinä. Ensimmäinen testinosto, kestääkö se kasassa?
Vaikka siinä ei laajakulmanivetä olekaan, niin kyllä se kyllä sillä saa patulle nosteltu vaan nuo hyvin. Lähelle, ihan tulloo lähelle tuo. Patu on siinä hyvästi kiinni. Työntövarsi toimii niin kuin pitää. Eihän se. Pikkusen laskee taaksepäin tuota. Alaspäin tuota vehe. Noita pitää noita venttiilin asentoja vielä, niin ei ole hyvä tuo. Vielä pikkusen taivuttaa tuonne taaksepäin. Siinä on pikkuinen, niin minä tiedän mikä. Ennen tänä iltana ennen. No oli pitkä ilta. Hyvinkin puimaan pääsis viikonloppu. Mutta nyt se on ainakin siinä.